Chocosomnia valmistaa käsityönä Oulussa suklaata. Me tehdään konvehteja ja suklaalevyjä. Lisäksi me tuotetaan suklaaelämyksiä. Chocosomniahan on perustettu 2015 yhden naisen yrityksenä. Siitä ollaan vuosittain sitten kasvettu ja nykyään meillä on sitten ympärivuotisesti 5 henkilöä töissä ja sitten aina näin sesongilla niin lähes 20. Jouluna on sitten meidän selkeästi suurin sesonki ja sitä varten tarvitsee sitten tilata paljon raaka-aineita ja tuossa kesä-lokakuun aikana raaka-aineen hinta nousi 50–63%. Ennen tätä viimeistä hinnankorotusta me päätettiin sitten Jennen kanssa, että tehdään vähän isompi tilaus, että pärjätään niin kuin toi joulusesongin yli, mutta sitten tietenkään hiljaisen kesän jälkeen kassavarat ei siihen riittänyt, niin sitten päädyttiin siihen, että tarvitaan ulkopuolista rahoitusta tähän. Me sitten päädyttiin hakemaan siltä rahalta tämmöistä lainarahoitusta. Kyseessä oli 6 kuukauden laina, ja mikä maksetaan sitten 6 kuukaudessa kuukausittain pois. Toki näitä mainoksia, tämmöiset, ketkä tarjoaa tämmöistä yritysrahoitusta, niin niitä näkee paljon. Päädyttiin kuitenkin siltä rahaa, että siltä rahaa oli tunnettu toimija ja tunnettiin paikalliset toimijat ja tiedettiin, että on luotettava toimija ja on kuullut vaan heistä pelkästään hyvä. Hakemus oli helppo. Siinä meni 15–20 minuuttia, kun täytettiin Jennan kanssa se hakemus ja saatiin sitten positiivinen lainapäätös samana päivänä ja seuraavana päivänä oli jo rahat tilillä. Eli oli äärettömän helppo ja nopea prosessi. Omien kokemuksen perusteella voin suositella Siltarahan palvelua, yritystä voi suositella ja palvelu oli hyvä ja nopea. Siltarahasta jäi tosi hyvä mielikuva ja tästä palvelun nopeudesta, joustavuudesta ja kaikki toimi niin kuin tosi hyvin.